No niin, siinä on sitten Kerttu ihmettelemässä, mihin on joutunut. Kerttu on hyvin kiltti tyttö. Noin. No niin, katsopas tänne kameraan vähän, katso. Noin. Siellä Olli vähän protestoi nyt, kun hänet herätettiin äsken. Nämä on kaikki nyt ikäjärjestyksessä tässä. No niin. Ja Kerttu katsoo vähän tänne. Otetaan vähän syliin. Ilmaan nostetaan. Noin. Oi. Alma siellä haukkuu tuolle putkimiehelle vähän tuolla takana. No niin, siinä oli Kerttu.